Juu, oli näs aikamoiset myrskyt tuossa joku aika sitten. Meni sähköt aika useastakin paikasta. Juu, niin pääs käymään. Juu, ja pimeä kyllä vähän tuppaa olemaan, mutta onneksi on nuo semmonen joku keksinyt joskus aikoina on kynttilä. Niillä pärjää niin mua perusteellisen hyvin. Juu, nyt vaan valoa ja lämpöä. Juu. Kuinka kauan te olette joutuneet olemaan ilman sähköä? Niin, noin. Siitä on jo. Mitähän sitten on? Se oli silloin, kun tuo firma meni. Se teki konkurssia. Siitä nyt on jo joku 5 vuotta. Niin kauan mä oon täällä joutunut olemaan ilman sähköä. Ei se oo aina niin helppoa, mitä väitetään.